Viidentenä liikkeenä on kulmasoutu. Lähtöasento on aika pitkälti sama kuin maastavedossa. Ja voimakkuutta voi jälleen kerran säätää jalkojen asennolla. Aika raskas liike. Lähtöasento on selkä suorana, polvet pikkusen koukussa. Ja lähdetään viemään kyynärpäitä läheltä vartaloa tuonne ylös. Ja täällä ylhäällä jännitys pitäisi tuntua tuossa lapojen vieressä. Ja työvaihe ylös ja alas mentäessä. Ei kannata pitää päätä niin kuin minä pidän, vaan niska rentona.